Puhtaan veden merkitys korostuu erityisesti rakennuksissa, kuten kerrostaloissa, sairaaloissa tai hotelleissa. Bakteerit, mukaan lukien Legionella, voivat olla hengenvaarallisia puhkeamisen jälkeen. Legionella-bakteerit kulkeutuvat hengityselimistöön pieniä saastuneita vesipisaroita tai vesihöyryä hengitettäessä. Legionellan tehokkain ja kestävin hoitomenetelmä on kuparin ja hopean ionisaatio Bifipro-järjestelmällä. Jokainen Bifipro-järjestelmä on sijaintikohtainen ja asennetaan vesiputken ohitukseen. Bifipro-järjestelmä annostelee tarkat määrät kupari- ja hopea-ioneja erillisten kupari- ja hopeaelektrodien, tarkkuusvirtamittareiden ja patentoitujen virranohjausten avulla. Bifipro-järjestelmä annostelee tarkat määrät kupari- ja hopea-ioneja veteen. Sähköisesti varautuneet kupari-ionit vetävät puoleensa vettä sisältäviä bakteereja, viruksia ja sieniä samalla tavalla kuin magneetit. Kupari-ionit heikentävät soluseinämiä ja solun kokonaisintegriteettiä sekä häiritsevät solun ravinteiden ottoa. Hopea-ionit tunkeutuvat organismin ytimeen varmistaen, että solun kriittiset elintärkeät järjestelmät lamautuvat tai häiriintyvät ja lopulta kuolevat pois. Ajan myötä biofilmi, jossa nämä bakteerit elävät, irtoaa putken seinämistä yhdessä kalkin, raudan ja orgaanisen aineen kanssa. Bakteerit, jotka elävät vedenputken umpikujissa, ovat myös kohteena. Kun lisääntymisaluetta ei enää ole, bakteerit eivät enää pysty kehittymään.